Meni aamupäivän suunnitelmat uusiksi, niin otettiin sitten tämmönen myyntiaamu tähän. Käyn moikkaamassa pari asiakasta, käyn katsomassa pari kauppaa tuossa noin ja sit mulla on pari julkisivupesu tarjousta pyydetty, niin mä katon ne. Tässä on julkisivu, mikä pestiin viime vuonna ja tuli vaan tarkistaa, että se näyttää edelleen hyvältä. Meillä on kahden vuoden takuu näissä ja käydään joka vuosi tsekkaa. Siinä K-Market Liila kävi vallemassa kättä päälle kaupoille. Ei mitään, siirrytään kohti seuraavaa kohdetta. Nyt mä tulin sit tsekkaan, mitä näyttää livenä. Kierrätään nyt ja katsotaan nostopaikat sun muut. Tää Mersu Sprinteri, se on 29 metrinen. Aika kapea. Sitten jalat pitää saada tälle puolelle, kun nostaa tänne päin. Ei taida, leveys riittää. Yksi vaihtoehto on joku Leguan, jota sitten nostaa tuolla pyörätieltä. Sitten se pitää hakea lupa siihen ja aidata toi pyörät ja taas muuttaa sitä vaikeustasoa ja hintaa. Hintaa tämmöstä kivistä. Siinä on nyt tämmöstä näin pikku kiveä joukossa, niin tää on hyvä antaa vähän pieni paine. Ekana pesuaineet ja puuhteliset. Pian paineet saa sen tuolta kaiken pois tuolta väleistä. Se on kans noin parkkihalliseinässä, niin aika paljon punajäkälää. Nyt tultiin sit Helsingin puolella kattoo noin vähän matalempaa kerrostaloa. Myös kun mä oon näissä kohteissa, niin mä tarkistan vielä, että on hana. On käynyt väliin silloin, että menee johonkin kerrostaloon ja siellä ei hana ollenkaan. Siellä on saumatkin näköjään ois tiensä päähän tullut, ne on varmaan vaihtokunnossa, pitää laittaa raporttiin toinen. Aina mikä tässä kohteessa on huonoa, niin on toi noinen määrä. Niin se on aina se, mistä me luvataan aina huudella niin pesuaineet pois, niin tämmönen ikkunamäärä, niin se tuottaa aina vähän lisää työsarkaa. Plus et se, että aika usein asukkaat unohtaa, että me tullaan töihin ja sitten täällä on ikkunoita auki. Toinen puoli vielä huonommassa kunnossa. Voi, kun on päässyt pahasti ottaa. Mutta toi on helppoa, toi on vihreätä. Nyt se lähtee hyvin. Tämänkin pesisin. Heitä sen kaupan päälle, kun se menee niin nopeasti meiltä, kun ollaan pihassa, niin saadaan se sävytetty samaan väriin. Niin. Ovienkaan pitää olla varovaisia. Nää on toi lakkapinta tykkää ottaa vähän itteensä. Noittakaan pitää olla varovainen sitten, että pesuaine ei tee hallaa niihin. Jos on yleensä käy katsomassa kohteita, niin yleensä naapurikohde on kans pesukunnossa ja siinä on hyvä esimerkki, että Helsingissä päin ei lopu kesken. Teillä on noin miedot talvet ja kosteita koko ajan. Niin. Ja sitten tuossa K-Market naapuri, täältä pyydettiin, että mä tuun vaan tsekkaa, että onko tarvetta meidän palveluun. Olihan siellä edellinen oli tehnyt vähän huonosti näköjään ja siellä oli jäänyt hirveät rajat sinne. Putken päälle ei oltu siitä niin sitä yläasua vedetty, niin suosittelin imurointiin nyt saada siistimmäksi liike. Siellä oli myös jääkaappeen päällä oli aika paljon pölyä, niin on se vaan. Ois se vaan hyvä vetää. Mutta katsotaan, kauppiassa itse päättää. Niin. En yleensä jos ei näytä toista tarvetta, niin en mä sitten oo ei oo tapana väkisin myydä mitään, niin tarkoitus on kumminkin palvella eikä myydä paskaa. Niin. Mutta nyt sitten takaisin kämpille, mulla on onks kämppä tosiaan vieressä, niin kone syliin ja sit jotain ruokaa. Pitää käydä kaupassa.